muutoksista vähän musiikkia tulemaan. Kyllä me Jeesuksesta lauletaan, vaikka maailma tahtoo vaientaan, me lauletaan. Lainat mun puhelinta, kysyt miksi siinä on tuollainen tarra. Kehtaako kertoa, että uskon noihin sanoihin, Jeesus on Herra. Sun pilkaavan odotan, mut siirrätkin juttuu uuteen. Lisää kertoa haluisin, mä oon pelkään tarttu tilaisuuteen. Muistan oli niin siistii, kun tilkkutäkkiin laulettiin. Silloin uusin iloni maailmaan, siitä tarra onko jäljellä vaan. Kyllä me Jeesuksesta lauletaan, vaikka maailma tahtoo vaientaan, me lauletaan. Kyllä me Jeesuksesta lauletaan, saa Vaasa meissä siinä oli Profiden uusimmalta levulta Rakasta mua ensimmäinen kappale. Kyllä me Jeesuksesta lauletaan. Itselle on ollut tämmönen. Tämä on tämmöinen voimakappale, mitä olen soittanut aika paljon ja aika kovallakin olen soittanut autossa Suzuki Swiftin CD-soittimessa treeneistä tullessa tai treeneihin menossa, niin olen soittanut ja YouTubesta myös löytyy tämä Profiden levy, siinä on ihan hyviä muitakin kappaleita. Tuo on tämmöinen uskontunnustus tuo ensimmäinen kappale ja liittyy siihen aikaisempaan videoon, jonka onko se nyt 3 viikkoa aikaa tein. Eli puhuin, olin uskosta siinä videolla, niin, mutta myös vähän sitä omasta henkilökohtaista elämästä, niin video on ollut aika silleen tykätty, seurattu, kommentoitu. On tullut niin kuin, vähän niin kuin, ei niin tutuitakin semmoista kannustusta, tsemppiä, tämmöistä keskusteluapua on saatavilla, lenkkiseuraakin on saatavilla. Sitten on seurakunnan puoleltakin tullut semmoisia niin kuin vanhoja opiskelukavereita tai näin poispäin, niin sieltäkin tullut sitten vähän yhteydenottoja ja tämmöistä tsemppiä. Mutta selkeästi video on kiinnostanut ja no ainakin senkin vuoksi myös, että siinä tämä oma henkilökohtainen tilanne tuli niin kuin kerrottua. Ei ollut tosiaan videon pääasia, mutta liittyi kuitenkin siihen videoon. Ja moni tämmöinen juoksututtu sitten sitä kautta on sitten saanut oman elämäntilanteen selville ja tullut tosiaan niin tsemppaamaan, kannustamaan. 3 viikkoa on kulunut nyt sitä edellisestä videosta ja pitkään mietit, olisiko jotakin toista videota, minkä voisin tehdä vähän niin kuin samasta aiheesta. Ja ajattelin, että ehkä nyt jotakin voisin sanoa, jotain ihan Raamatusta tosiaan, niin esille. Täällä googlettamalla tänä muistin tämmöisen Paavalin henkilöraamatussa, niin on puhunut juoksusta. Niin mä ajattelin, että siitä juoksusta ja kilpailemisesta on kirjoittanut tämä Paavali, niin vaikka toi Filippiläiskirje 3:14 jae, otas nyt 3:14.
Meitä nyt on mennytkään ihan kohille. Katsotaan, 3 ja 14 raamatun avaaminen ei ole itselle ihan sitä arkipäivää. Olen yrittänyt, tai nyt ainakin vähän enemmän sitä avata. Ja uskohan on sen tyyppinen vähän niin kuin lenkillä käyminen ja kaikki muut, että se kehittyy mitä kehitetään. Että uskokin vahvistuu, kun rukoilee ja lukee raamattua tätäkin hengellistä kirjallisuutta, käy jossakin tilaisuudessa, puhuu asiasta YM, niin tämä on semmoinen, että tämä niinku tulis tehdä, niin se usko myös vahvistuu. Tämä aihe liittyy aika lailla myös siihen surulliseen uutiseen, eli tämä JK:n valmentaja Ari Nummela menehtyi tiistaina. Syöpää on sairastunut pitemmän aikaa. Ari on ollut julkisuudessa ihan Yle uutisista lähtien tuonut sen syövän sairastamisen esille. Ja sitten se, että tämä Emil Helanderin ykkösvalmennettava sitten on siinä tilanteessa ollut jonkun aikaa. Ja nyt sitten Emili vaihtoi valmentajaa tuossa joitakin viikkoja sitten. Ja tuli esille, että tämä Arin sairaus on sen verran pahaksi käynyt, että kannattaa valmentaja vaihtaa. Ja tosiaan sitten tiistaina tuli tieto, että Ari on menehtynyt. Se kun tuli sinne Facebookiin tämä valmentajatieto, niin sinne Arin sivulle koen, että on tärkeä, että vähän tästä uskosta kirjoitan sinne. Eli jotenkin siihen malliin kirjoitin, että menestys täällä ei ole se olennainen, vaan sitten se valmennusmenestys siellä niin kuin toispuoleisessa ja kädet ristiin laittamalla ja katse sinne taivaaseen kohdistamalla, niin siitä se paras apu tulee ja siellä sitten uskon näin, että siellä voi valmentaa. Itsellä on tullut niin kuin mieleen nää Arin. Arin nuoret valmennettavat, että miten ne pärjää ja näin poispäin. Siinä on niin kuin itselläkin semmoisia kavereita tai tuttuja. On miestä ja naisurheilijoita, että toivon, että he löytäisi sitten kanssa. Motivaatiota jatkaa juoksemista ja ei semmoinen niinku toivottomuus iskisi heillä, niin sitä niinku toivoo ja toki niinku ei tarjolla omaa valmentaja, mutta niin koskettava uutinen oli totta kai. Mutta tosiaan Paavali kirjoittaa muun muassa näin, että edelleenkin se kolmas filippiläisille Paavalin kirja ja 14 jaa, että nyt kun se löytyisi taas tuolta kohta. 3 ja 4 juoksen kohti maalia, saavuttaakseni voittajan palkinnon. Pääsyn taivaaseen, sinne Jumala kutsuu Kristuksen Jeesuksen omat. Toinen, tämä ehkä tunnetumpi tästä Paavalin näistä urheiluteemoista on tämä, tiedät, että niin kuin Rooman aikaa eli Roomassahan oli kilpailuita, vähän niin kuin olympialaisten edeltäviä urheilutapahtumia. Siellä tosiaan Rooman kaupungissa varmaan Paavali hengaili ja näki sitä treenaamista ja kilpailemista. Tämähän lukee, tämä on ensimmäinen korinttolaiskirja 9:12-4-27. Tiedättehän, että vaikka juoksukilpailusta kaikki juoksevat, vain yksi saa palkinnon. Juoskaa siis niin, että voitatte sen. Jokainen kilpailija noudattaa lujaa itsekuria, juoksijat saavuttaakseen katoavan seppeleen me saadaksemme katoamattoman. Minä en siis juokse päämäärättömästi, enkä nyrkkeellessäni huido ilmaan. Kohdistan iskut omaan ruumiiseeni, pakotan sen tottelemaan, jotta itseäni lopulta hylättäisi. Minua, joka
joka olen kutsunut muita kilpailuun. Tässä on aika monta aihetta. Tässä on vähän toisaalta valmennusaihettakin. Sitten tosiaan Vaavallakin tiesi, että yksi voittaa kisassa ja saa sitten sen seppeleen, mutta kuitenkin että se on katoava seppele, että sillä ei sitten niin ihan kaikki sellainen kannata ole niinkään mitään merkitystä. Mutta tosiaan sitten tässä on tämmöistä itsekuriakin on ja tätä niin kuin harjoittelemista. Se on itse asiassa se, mitä niin kuin ajattelin alun perin, että siitä saisi jotakin juttua aikaiseksi. Eli se, semmoinen niin kuin reenaaminen, työnteko, se on semmoista katseen kohdistamista tulevaisuuteen. Vähän tulevaisuuden toivoa, semmoista valoa. Jos nyt synkkyyttä on, erilaisista syistä voi olla semmoista synkkyyttä, mutta se arki jatkuu ja eteenpäin tulee pyrkiä niin kuin omalla kohdalla, mutta myös sitten niin pari valmennettavia lähipiiriin ja näin poispäin, että vaikka surullinen asia, niin kuitenkin elämä menee eteenpäin ja tosiaan se reeni on sitten se, että jatketaan ja valmentajat tekee treeniohjelmia ja urheilijat sitten noudattaa niitä. Tämä oli niin kuin tämä toinen ajatus sitten tästä, mitenkä usko ja urheilu tai itsekuri tai treenaaminen tosiaan niin kuin liittyy toisiinsa. Ja tämä on näitä tämmöistä niin kuin nyt oikeastaan ihan raamattutuntia, mitä tässä pidän ja aika kevyillä tämmöisillä teeseillä olen liikkeellä. Ja ihan googlittamalla löysin sitten muistin tämän viimeisen, tämän ensimmäinen korinttilaiskirje, tämän kilpailuaiheen, että siellä kilpaillaan ja saa sitten seppelejä ja mitä itsekuria noudattaa ja näin poispäin. Ja sen muistinkin vähän niin kuin tämmöinen kohta löytyy, mutta googlittamalla sitten Raamatusta sain sen, tai sitten tuolla netissä se on, mutta toinen kohta oli täällä isossa kirjassa niin sanotusti. Mutta joo, tämmöinen elämäntilanne ja tämmöisillä, sanotaanko niin kuin uskon ajatuksilla tässä videossa on liikkeellä. Ja miten tässä nyt sitten muuta joulukuun alkua elellään. Itsenäisyyspäivä oli tässä tällä viikolla. Itseksiä on ollut täällä kotona kissojen kanssa. Katsotaan, tuleeko se kohta tähän kameraan eteen hyppimään. Mutta arkea noin muuten töissä käy. Ja just tämä urheilu on se yksi, mitä niin pyrin tekemään ja suorittamaan valmentajan antamat treenit. Ja se tuo kyllä semmoista, niin kuin, semmoista säännöllisyyttä, että niissä mitä oli mulla sitä edelliseen videoon liittyen, niin jotkut kommentoivat, että hekin on huomannut se, että se on, että on niin kuin, jatkaa niiden asioiden tekemistä, mitä tähänkin asti, niin se kyllä ja sitten kun aika kuluu, niin tuo helpotusta, niin suosittelen, että sitä teette nuoret tai vanhatkin, käykää lenkillä. Enkä aikaisin nukkuu ja tämmöisiä, mitä on itse pyrkinyt noudattamaan, että arkirytmi kuitenkin pysyisi kuitenkin samanlaisena. Itkeskelu on edelleenkin oikeastaan joka päivä ja välillä tulee semmoisia niinku, vähän niinku ahdistaa ja näin poispäin, mutta en niinku, vaikka nyt itkettää, niin ennen niin tosi silleen niin masennuksissa en ole. Kuitenkaan olen käynyt siellä seurakunnan perheasian neuvottelukeskuksessa niin keskustelemassa ja aion jatkossakin käydä. Ja olen vanhoihin kavereihin ottanut yhteyttä ja soitellut ja näin poispäin. Että se yhteydenpito nyt on niin kuin ollut tiiviimpää sitten tämmöisten niin kuin kavereiden suuntaan ja semmoista puhetta, kun tuottaa niissä jäsentää ajatuksia ja pitää oppia hyväksymään sitten että oma elämäntilanne ja näkemään niin kuin semmoisia asioita, mitä tällä hetkellä ei näe. Viime videossakin
oli niin murheissani siitä, että en tiedä missä on sitten, tai tiedä missä olette tässä ja töissä käy, mutta en sitten näe pitemmälle. Yksi mitä tuossa on viritellyt, niin on tuommoinen treenileiri tammikuun Kanarian saarella Afrikan maikin Markku Varjon kanssa, niin sitä innolla odotaan ja siitä pääsee sitten vähän taas näistä piireistä niin muihin olosuhteisiin hetkeksi, että maisemanvaihdos siltäkin osin varmaan tekee ihan hyvää, mutta juoksemisen kautta edelleenkin asioita jäsennään ja näin poispäin. Mutta tässä nyt on ne omat kuulumiset ja se, että tätä yritän edelleenkin tätä tai sitten jotakin hengellistä lehteä niin lueskella. Ja se on tosiaan niin kuin alussa sanoin, että siihenkin pitää niin kuin vähän niin sitten panostaa. Eli ottaa käteen lukemista tai avata radiokanava, mistä tulee hengellistä ohjelmaa. Se on semmoista niin kuin itseensä ruokkimista, mutta semmoista niin kuin kehittämistä tai sivistämistä. Että se usko vahvistuu, sieltä saa sitten rohkaisua ja näin poispäin just sitä kautta, kun pitää asiaa esillä. Vähän just niin kuin lenkillä käynti, että kunto nousee, kun jaksaa vaan lenkillä käydä. Sen tämä, mitä viimeksi videolla oli, että käsien ristiin laittaminen, tämä on ihan niin kuin konkreettinen teko. Tosiaan mä olen sitä ajatellut sille, että tässä asiassa niin kädet kun yhdistää, niin jotenkin se fyysisesti ehkä jotenkin niin kuin rauhoittaa tai jotakin. Toisaalta se auttaa suuntaamaan niitä ajatuksia sitten siihen, jos nyt vaikka rukoilee, niin että pysyy ajatukset siinä rukouksessa. Mutta tämä oli se, viime videolla oli kädet tällä tavalla paljon, niin se oli vähän sitä rukousjuttua siinä videolla. Vähän kissakin tuli tähän, esittelen miun tänne YouTube-katsojille. Kissat on sylissä, niitä ruokitaan ja näin poispäin, niitä voi jutella ja niitä voi vaijata. Mutta tämmöistä selviytymiskeinoa tässä myös esittelee sen uskovaelluksen lisäksi. En tiedä, saatteko jotakin tästä videosta, katsojat. Pistäkää palautetta taas, hyvää tai huonoakin voi. Mutta käyn tämän videon läpi ja julkaisen sen, jos siinä on jotakin semmoista huonoa. No ehkä julkaisen siltikin, että on tämmöinen keskiverto. En mikään lahjakas missään asiassa, niin en ole myöskään ylikriittinen itseäni kohtaan. Niin siitä tulikin mieleen, että kaikki tämmöiset somet ja muut, niin kyllähän ne vie meidän aikaa ja keskittymistä ja luo sitä levottomuutta ja just sitä, että vertaillaan itseä kauniisiin menestyviin ja näin poispäin. Niin se on kaikkein kyllä tiedossakin tämmöiset asiat, mutta en ole ehkä välttämättä vähentänyt somen käyttöä, mutta tietoinen on näistä, että siellä vaan vertaillaan ja on sitä itsensä kehuskelua hyvinkin paljon semmoista pinnallista, vaikka ihmiset, niiden taustalla ei välttämättä olisi pinnallisia, mutta ne uutiset, mitä sinne laitetaan, ne on semmoisia menestystarinoita. Tämä on enempi niin kuin nuorille, toki vanhatkin sitten. En tiedä, ehkä se osallisen median paineita ei sillä tavalla koe, mutta se käytön ymmärtäminen on kyllä ihan tärkeä asia myös. Pistetään vielä pyörimään video hetkeksi ja sitten haen tuossa kohta kahvia lisää ja sitten pistän videon tekoon lähelle. Uskat, voisko olla niin, että taivas on totta? En sanoi suusta sanot hymyllisiin, tiedäkään. Et rukoile hiljaa ja toivon, että siellä nähdään. Muistan, olin niin siisti, kun tekko takki laulettiin. Silloin huusin iloinen maailma, siitä tarra onko jäänyt.
jäljellä kaksille Jeesuksesta lauletaan. Vaikka maailma tahtoo vaientaan, me lauletaan. Kyllä Jeesuksesta lauletaan. Saa vaan se meissä vaikuttaa, me lauletaan. Jeesuksesta lauletaan.